Nuuska Muikkunen! Nyt sinä sitten lähdet. Niin. Minä olisin tahtonut tulla mukaasi. Mä lähden näistä kuviosta, saatana. Mä lähden veke täältä. Mä tulisin sun mukaasi. No tule. Opettele ensin sanomaan reppumies. Sano reppumies! Reppumies! Sano sitten perkele. Sano perkele! Saatana. Perkele! Saatana. Perkele! Saatana! Perkele! Saatana! No, kyllä me tälläkin alkuun päästään. Saatana!